mulla oli 8-luokalla terveystarkastus. Sitten se koululääkäri kokeili mun kaulaa, että ne imusolmukkeet on vähän turvonneita. Sitten se laittoi kiireellisen lähetteen tuohon kaulan ultraa, jes verikokeet, jes taussissa otettiin multa koepala, sit näkyy arpi tässä. Ja sitä kautta mä sain tietää, että mulla on Hodgkinin lymfooma, eli imusolmukesyöpä. Kyllähän se arki muuttui todella paljon siinä kohtaa, kun sairaus ilmeni. Tuli infektioriski, kun aloitettiin sytostaatit, eli Veeran vastustuskyky laski, että niinku koko perheessä piti huomioida se, että niin kuin missä liikutaan ja muistetaan käsien desinfiointi aina kun tullaan kotiin ja harrastukset, kaikki kaverit jäi niin kuin taka-alalle. Se elämä oli niin kuin perhettä, sairaalaa, kotia. Se oli tosi rajoitettua, koska sä et päässyt kauppaan tai kouluun ja silloin kun meni sytostaatin, niin sä et saanut poistua siitä sairaalahuoneesta. Sä et nähnytkään sun perhettä joka päivä, etkä kavereita. Ja sulla olikin yhtäkkiä vaan koko ajan huono olo ja tosi väsynyt, etkä oikein jaksanut tehdä mitään. Hiukset lähti, ei enää samalla tunnistanut itteensä peilistä. Nykyään mä enemmän kiinnitän huomiota hiuksiin, niin kuin vaikka että mikä ei hankaa niihin, tai että ne ei vaikka vahingossa katkele, että mitä nyt ne on paljon arvokkaammat. Ja ehkä muutenkin semmoista yleisvointia. Kyllä toi vaikutti tulevaisuuteen sille, että se vahvisti, että mä haluan sairaanhoitajaksi isompana. Ja enemmän elää hetkessä, eikä mietikään, että ei uskalla tehdä tätä, vaan enemmän tuli semmoista rohkeutta. Thank you.